Moro, mä oon Teresa Mallahti ja tässä on mun totuuden mukaan ehdottoman oikeat mielipiteet siitä, mistä julkisen sektorin kulungeista voitaisiin leikata. Yleensä kun mä vaadin julkista sektoria leikkaamaan menojaan ja, ja tasapainottamaan talouttaan, niin ensimmäisenä joku pelähtää paikalle ja, ja kysyy, että no mistä sitten leikataan. Että, että tota, leikataanko koulutuksesta vai leikataanko sosiaali- ja terveyshuollosta ja jätetäänkö mummot ja papat hoitamatta. Ja ei tietenkään, ei. en mä viittes kertoa mitään mieltä tuommoista kommentista. Meille tulee joka viikko lukuisia esimerkkejä siitä, ihan tavan median kautta, että mistä kaikkialta Suomessa julkinen sektori voi säästää. Kaiken turhuutta, turhutta, millä ei ole mitään todellista millä ei ole mitään todellista hyötyä veronmaksajalle eikä kenties edes ympäröivälle yhteiskunnalle. Ja mä oon kerännyt tähän nyt viime viikolta muutaman semmoisen viimeiseltä parilla viikolla muutaman semmoisen jutun, jotka on tullut vaan vastaan syystä tai toisesta. Ensimmäinen tietenkin aika helppo oli nämä valtioneuvoston kanslian pikkujoulut, joihin meni 38 000 euroa säätötalolla vähän juhlittiin. Tämä oli joku, mitä, 113 euroa per nokka. Ei kuulosta sinällään paljolta, mutta tietenkin kun rahaa on käytetty esimerkiksi valoihin ja koristeisiin neljä tonnia, joista ilmapalloihin joku tuota, kolme tonnia ja, ja oli mennyt mitä melkein 30 tonnia ja, oli kaiken näköistä jalkapalloa, pehmojalkapalloa ja muuta, niin kuin sinä siis ihan tämmöistä mun mielestä niin lastenkesti juttua, niin voidaan ihan selkeästi niin kuin asiallisesti kysyä, että no olisiko tämä 38 000 euroa voinut olla vaikka vähän pienempi, vaikka puolet tuosta. Olisiko valtioneuvoston kanslian pikkujoulut ollut yhtään sen huonommat ja olisiko se vaikuttanut jotenkin merkittävän heikentävästi valtioneuvoston kanslian työntekijöiden ää, työhyvinvointiin? en usko. Mä luulen, että tuosta olisi ihan hyvin silpaista parikymppiä pois ja kaikki olisi ihan jees. No sitten, aina kun puhutaan suomalaisen julkisen sektorin rahan käytöstä ja, korruptiosta ja turhuuteen tuhlaamisesta, niin on pakko käsitellä jonkin verran veikkausta. Ja viikko sitten tuli, tai kävi ilmi, että veikkauksen avustusjärjestöt, eli niin sanotut, nämä on veikkauksen retoriikassa maalattu uuskielisesti, mitä se oli, edun välittäjiksi, eli toisin sanoen edun saajiksi. Ne on niitä tuota järjestöjä, jotka saa veikkausta piorahoja, joita kanavoidaan sitten ministeriöiden kautta. Ja tälle tuota, äh, tämä loppari, siis hänen työnsä oli lobata EU:ssa ssa äh, veikkauksen monopolin puolesta, jotta tämä sinällään EU-säännöksiä äh, tai periaatteita rikkova monopolijärjestelmä saataisiin pidettyä pystyssä. Ja no, tietenkin ymmärrätte, että kun veikkaustappiosta kanavoidaan ministeriöiden kautta rahaa näille edunsaajille, jotka sitten maksaa edunsaajien liitolle rahaa, joka sitten kanavoi tätä rahaa edelleen loppareille, jotka haluaa tai yrittää ylläpitää tätä järjestelmää ja yrittää lopata sen puolesta, niin voidaan kysyä, että, että meneekö nämä äh, mahdollisesti pääosin peliongelmaisten häviämät, häviämät rahat oikeaan mestaan. Ja on, kun täällä on kuitenkin koko puoluepoliittinen kenttä edustettuna näissä jutuissa. Tämä, tämä loppari on kokoomustaustainen, sitten on ää, tuota, tämä kulttuuri- ja taidealan keskusjärjestö Kulta ryn pääsihteeri on vihreätteen entinen kansanedustaja Roosa Meriläinen. Sitten täällä on tietenkin pitkä liu liuta demareita haaskalla, ja totta kai kaikki tietää, että Veikkauksen hallintoneuvosto on miehitetty kansanedustajilla, johon kuuluu kaikkien puolueiden kansanedustajia, ja jopa eliittivastaisista persuista on kuoriutunut viime vuosina oikein väkeviä ja äänekkäitä Veikkauksen monopolin puolustajia. Joten jälleen kerran, piiripieni pyörii, kansalaisjärjestön puoluepolitrukit siellä hyörii ja rahat katoaa meidän veronmaksajien käsistä. Ikävä kyllä. Ja täyteen turhuuteen jälleen kerran. Ja mä oon itse tuonne Liberan blogeihin kirjoittanutkin tästä asiasta. Suosittelen lämpimästi tutustun tähän kansalaisjärjestöt Veikkauksen lobbareina Tekstiin, koska tämä on aika silmiä avaava, vaikka itse tämän kirjoitinkin. Ja muutenkin Liberan sivut on nyt uudistettu, joten kannattaa käydä tutustumassa. Anywho, seuraavana oli äh, Ylen juttu kulttuuri- ja mielipidelehdistä. Lehdistä, tuota, jotka saa äh, taiteen edistämiskeskukselta vuosittain noin 800 000 euroa tukina. Äh, näitä tuen jakajia on noin 75 Or so, ja niihin kuuluu tämmöisiä lehtiä kuin debatti tai julkaisuja kuin debatti, parnasso, lähikuva, onnimanni, kaltiografia, kamera, elonkehä, teatteri, et tanssi plus sirkus ja niin edelleen ja niin edelleen. Lehtiä, joista todennäköisesti suuri osa suomalaisista, mukaan lukien minä, ei ole koskaan kuullutkaan. Ja se johtuu siitä, että näiden lehtien ää, ä, tavallaan sisältö on suunnattu niin kapeille niseille ihmisiä, että tavallista sukan kuluttajana ei voisi vähempää kiinnostaa. Mikä onkin siinä mielessä, että kun tämä asia on niin ilmiselvä, että ihmetyttää, että tämä nuorivoimalehden päätoimittaja Maaria Ylikangas sanoi, että kaikkien meidän yhteinen ongelma, eli näiden kulttuurilehtien yhteinen ongelma on raha. Se on kaikkien muidenkin ongelmien alkusyy. Ihanko totta? Voisiko olla niin, että raha ei kuitenkaan teidän ongelmien alkusyy, vaan raha on ainoa syy, miksi te ottaa tällä hetkellä edes nämä tukirahat, on ainoa syy, miksi te ottaa edes pystyssä. Näiden lehtien ongelmien alkusyy on se, että niiden ää, sisältö on niin epäkiinnostavaa, että ketään ei kiinnosta maksaa niistä. Jos mä laitan tämän niinku Businesslangin ja anteeksi Oulun murteeni, niin näiden lehtien sisältö on niin paska, että se ei kiinnosta kettä. Siinä se, siinä se niinku oikeasti on. Mä, siis mä tarkastin näiden lehtien, tai siis tämän Nuoren Voiman esimerkiksi sisällä Viime marras-joulu ja nyt tammikuun aikana tänne, on, tänne nettiin on julkaistu kahdeksan blogia. Viime, viimeisin kolumni on tullut viime vuoden elokuussa ja viimeisin podcasti viime vuoden kesäkuussa. Eli toisin sanoen näiden perusteella minä tuotan yksin omalla vapaa-ajallani, omille omiin sosiaalisiin medioihin niin ilman mitään palkkaa paljon enemmän sisältöä kuin nämä ihmiset tuottaa äh, tuettuna mun verorahoilla ja sinun verorahoilla. Ja tämä ärsyttää mua aivan helvetin paljon, että minä joudun maksaan tämmöisten tyhjän toimittajien harrastukset samalla, kun mä puuran täällä ilman palkkaa omalla vapaa-ajalla tekemässä näitä sisältöjä, josta mä en saa tosiaankaan eni enin penniä. Se, että minä en saa niistä omista sisällöistä, sisällöistäni enin penniä, on se, että mä en ole niistä koskaan mitään pyytänyt. Ja jos mä en saisi, vaikka mä pyytäisinkin, niin se olisi mun moka. En mä pyytäisi keneltäkään muulta, että no maksakaa nyt mun harrastukset, kun mä haluan tässä harrastella. Toisin kuin nämä tyypit tekee. Ja mä ärsyttää, että tässä sitten aina vedotaan johonkin, että hallituksen lunastettava lupauksessa ja hallitusohjelmaan kuuluu sitä, tätä ja tuota. Toki mä oon ihan, ihan samaa mieltä tämän, tämän tuota, Tuomas Rantase, eli ä, Kulttuurimielipide- ja Tiedelehtien liiton puheenjohtajan kanssa siitä, että lehtitilauksilta pitäisi poistaa arvollisavra. Loistava idea. Ei mitään, ei mitään niin sitä vastaa, mutta tämä ei ratkaise näiden lehtien ongelmia koska se sisältö on edelleen huono ja ne saa edelleen, nämä lehdet elää niiden tukien varassa. Ja mua ärsyttääkin vielä enemmän tämä tätä rantana ja sana, että yleisellä on oikeus saada erilaisia tulkintoja ympärillä olevasta maailmasta. No on varmaa, en mä halua estää tätä tiedon välittämistä, mutta tämä menee tää, koko oikeus saada näitä erilaisia tulkintoja ristiriidassa mun omistusoikean kanssa. Just niin mä äsken sanoin, minä maksan näitä harrastuksia ja sitten mä teen täällä ilman palkkaa vielä nämä omaani. Mun mielestä se ei ole reilua ja mulla on oikeus mun oman työhedelmiin. No sitten. Äh, Trafiikomi oli seuraava. Äh, kans tossa ihan tammikuun alussa äh, nokkelat Oululaiset kokoomusnuoret Sebastian Stenfors ja Paavo Koho selvitteli näitä Traficomin mainoskampanjoita ja ilmeisesti Helsingin Sanomien etusivu mainos on maksanut 55 000 euroa sen, eteen, että Traficom eli valtion virasto mainostaa sähkö- ja kaasuautojen ostamisen puolesta. ei siinä, älkää Käsittäkö mua väärin? Mun mielestä sähkö- ja kaasuautoilu on ihan jees. Mä, mulla ei ole mitään niitä vastaan, mutta mä en hyväksy sitä, että yhtä teollisuuden alaa mainostetaan jälleen kerran mun ja sun verorahoilla. Se ei ole julkisen sektorin tehtävä tukea jotakin yksittäistä teollisuuden alaa laittamalla tämmöistä rahaa mainontaa. Ja itse asiassa se ei, ei lopu pelkästään tähän tähän tota, lehtimainokseen. Vaan ilmeisesti näitä mainoksia on ollut radiossa. Ja sitten kun katsotaan tänne Traficomin YouTube-kanavalle, niin näitä, onko näitä neljä nyt, näitä ajanvaihtoehtoja, eli tämän saman ää, kampanjan videoita. Ää, niin, no, tällä kanavalla on 344 tilaajaa, ja yhtäkkiä niillä on ajanvaihtoehtoa ää, video, jolla on 800 000 näyttöä. Eli toisin sanoen, näille on ostettu isolla rahalla näkyvyyttä YouTubeessa. Ja jälleen kerran, tämä on yhden teollisuuden alan tukemista. Tai ihan sama kuin valtio rupeisi esimerkiksi osta kännyköitä, tai osta maito, osta naudanliha, tai osta, osta kanaa, koska se on naudanlihaa ympäristöystävällisempää. Siis se, sitähän tämä niin pohjimmiltaan on. Ei julkisen sektorin tehtävä on mainostaa mitään. Osta terästä, osta betonia, osta, ota, osta kumisaappaat. Osta Ei julkisen sektorin tehtävä on mainostaa tämmöisiä asioita, ja näihin on, mä väitän, että tämä budjetti on ollut reilusti yli 100 tonnia, ja tämäkin raha olisi kuulunut veronmaksajille, eli heille, jotka on omalla työllään ne rahat tienannut. Tämä ei ole julkisen sektorin ydintehtävä, eikä valtioviraston tehtävä mainostaa tällä tavalla. No sitten viimeinen, mutta ei missään tapauksessa vähäisin. Valtioyhtiö Suomen Malmialostus Oy suunnittelee jopa 500 miljoonan euron investointia akkumateriaalien valmistukseen. Ja jälleen kerran, mikä on valtion ydintehtävä? Onko sen ydintehtävää pyörittää kaivannaisbisnestä, malmialostusbisnestä? Siis, no ei tietenkään ole. Eikö talvivaarasta opittu mitään? Helvetin monen määrän rahaa veronmaksajien rahaa kankkulan kaivoa. Ja tässä on ihan samat riskit. Jos akkumineraalien jalostus on selkeästi kannattava bisnes, niin yksityinen sektori kyllä hoitaa sen ihan takuun varmasti. Siihen ei tarvita valtiota sotkeutua väliin. En mä tiedä mitä mä siis... Joka viikko, joka viikko tulee tämmösiä, li, liuta tämmöisiä juttuja, jotka voi lisätä siihen täysin turhien julkisen sektorin kulunkien listaan jonka perään ihmiset aina kyselee, että no mitä sitten tähän jos julkisen sektorin taloutta tasapainotetaan. Näitä, näitä leikataan pois. Tälleen se Suome saahan ja Suomen julkisen sektorin talous tasapaino, kun kaikki tämmöinen joutavanpäiväinen nöyhtä revitään sieltä nyt ensin pois. Ja sitten ruvetaan miettiä vielä, että miten niitä jäljelle jääviä tehostetaan reilusti. No mutta, ei sen enempää ranttausta. Tässä teille Hyvä referenssivideo, kun joku teiltä kysyy, että no mistä leikataan. Ainakin näistä. Ja niitä on tuhansia muita todennäköisesti. Mutta ei siinä mitään. Me palataan seuraavalla kerralla asialle. Se on moro. moro.